Ja hyvää huomenta ja tervetuloa uuden Tommi maailmalla videon pariin. Voi voiko, eilen oli Jussin live, oli kyllä tuolta Ilosta, niin oli kyllä viihdyttävää katseltavaa ja nyt on pieni semmonen tuntemus takaraivossa, että siinä tuli naatittua. Kävin tuolla Sangbongin Community Centerissä kysymässä semmoista lappulippusta, että mä voisin lähteä tuolta Koreasta käymään tuolla Filippiineillä, mutta siellä ne oli vähän silleen, että ei sua löydy täältä, kuka sä oot. Mä oon Tommi, terve, mä oon Suomesta kansainvälinen opiskelija, pitäisi saada lippulappunen. Ja sitten ne etti. Ja se osasi tosi hyvää englantia, se muikkeli siinä tiskillä ja sai heti palvelua. Mutta se vaan, että no, soita tohon numeroon immigrationiin ja palataan asiaan sitten, kun ne löytää siellä jotain. Niin. Mä nyt kuvittelinkin, että ei se varmaan tänään hoidu vielä, kun keskiviikkona oli vasta perjantai, niin 2 päivää sitten oli sormenjälkiä anto. Niin en mä nyt viitti lähteä sitten vielä, tai en viitti ostaa lentolippua ensi viikon perjantaiksi. Olisi synttärit sitten. Niin Filippiinillä ajattelin viettää synttäreitä. Aika maanantaina myös vapaa päivä. Mulla on vaan 3-päiväinen kouluviikko, niin käy immigrationissa kysymässä. Ja siellä ne tietää, jos jossakin. Tää oli vaan tämmönen paikallinen community centeri. Niin. Mutta siellä sitten kun immigration on hoitanut asiansa oikein, niin siellä pitäisi olla kyllä sitten laput saatavilla, mutta tää oli liian nopsaasti meni sinne. Se on täälläkin tämmöistä säätämistä, mutta maanantaina sitten todennäköisesti saa jo jonkun lapun ja sitten voi ostaa lentolipun vaikka perjantaiksi. Mä katselin, se on alle 200 €. Pitäisi ainakin päästä yhteen suuntaan. Siinä on se ravintola. Mietin, että mä käyn siellä Filippiinillä vajaa aikana joko kahdesti silleen just alle viikon reissut. Ei mene liikaa noita koulupäiviä ohi. Tai sitten mä teen 1-2 viikon reissun. Ja sitten menisi 1 viikko kokonaan poissaolona. Joo. Tää katsoo vähän tällä lentolippujen hintoja, että se on järkevämpää. Varmaan tuon 2 viikon reissu olisi järkevä. Ja sillä aikaa kun mä oon täällä, niin lapset valmistu koulusta tämän lukukauden osalta. Siellä oli semmoista hotellin juhlasalissa Jomaketen keskustassa. Eli mä oon nuorimmainen Arjana, niin ei ole vielä 4 vuotta. Täyttää 4 vuotta kesäkuussa, niin silloin jo valmistujat siellä. Se oli niinkö piteli plakaattia, Certificate of Graduation, jotain tämmöstä, ja sitten sillä oli vielä joku palkinto siinä jostain. Joku semmonen sosiaalisuuspalkinto, että itsenäinen lapsi tai tämmönen mekko päällä siellä yleisö eessä ja vuoron perään jokainen menee siinä vastaanottamaan se todistuksen. Että lastentarhassakin on tämmönen koulumaisuus täällä. Ja sitten Niko justiinsa Niko pääsi ekaluokasta läpi, siis kävi ekaluokan, niin sai myös todistuksen sitten. Ja Niko oli vielä 7, että Niko on vasta 6-vuotias. Täällä aikaisin aloittaa koulukäyntiä ja sitten Arjanankin lastentarhassa niin opettelevat niin kirjaimia ja tämmöistä, että se on ihan hyvä, jos osaa lukea ennen kuin täyttää 4 vuotta. Itse oppii vasta ekaluokalla lukemaan, mutta ei mun mielestä tarvi niin aikaisin oppia, mutta mikäs siinä, kun Nikola alkoi kouluun, niin sitten ei voi estää Arjanankaan menemästä sinne. Tähän halusi mennä välttämättä just samaan paikkaan. Niin. Jaa. Tässä on joku. Tää auki.
Olisiko siellä ruoka? En tiedä. Käy vaan katsomassa, jos tuo on auki. Mä luulen, että tommonen ei vielä auki just sitten. Aukeaa yleensä vähän myöhemmin tämmöstä kello 5 iltapäivällä. Okei, pääsin kämpille, niin mäpä esittelin tässä tämmösen ruokalajin, että otin taas. Mä esittelen näitä korealaisia kioskiruokia, niin mä otin tämmösen tulisen mustan värisen viimeksi, mutta nyt mä otin tämmösen pinkiä. Mä katselin, että mä en halua katkarapua, mutta mä mietin, että onko tää valkosipuli, kun tossa on tommonen. Mutta sitten mä suomensin tämän, niin se onkin carbonara-tyyppinen tulinen nuudeli, eli kermainen. Niin parit munat siihen. Ja sitten salainen ainesosa ranskalaista Camembertin juustoa, eikö minipiriä. Tätäkin löytyy tosta ihan alakerran kiskasta. 1,5 euroa tämmönen kipale. Hyvä snäkki, mutta laitan tuohon nuudelisekkaista. Kioskista saa tosiaan tämmöisiä täydellisiksi paistettuja, siis kypsennettyjä kananmunia. Niin, mä en tiedä miksi ne on tämmöisiä vähän tummanvärisiä, mutta voi myös sanoa, että niissä on hyvin suolaa. Että mä oikeastaan ostan näitä mieluummin kuin keitä itse. Laitoin kiehua vettä tänne munat sinne, että ne lämpiää myös, niin 4 minuuttia ja sitten tulinen kastike ja sitten tämä kermajuustokastike. Ja sitten lopuksi laitetaan, kun vedet on valuttu pois, ne on kuivanuudelilta, niin prien palainen herkutteluhetki. Vesi valutettu pois, niin ei muuta kuin maustehässäkkä sisään. Ensimmäinen kermainen juustojauhe sinne. Näyttää, että voisi ihan syödä tämän pelkästään niin tämänkin jauheen kanssa, tämä kermaisena juustoisena. Ja nyt on lisätty tämä erittäin tulinen korealainen chilikastike. Siinä saa olla varovainen, että jos on sormi saa sitä kastiketta vähän ja hierosee silmään, niin siinä voi parkasu käydä kyllä. Ja viimeinen silaus on tietenkin tämä Ranskassa tehdyn priejuuston lisäys tänne. Tämä saa sitä vähän pehmentyä suljentoa hetkeksi ja se ei muuta kuin sitä nauttia. No niin, eiköhän se ole ihan valmista. On kyllä pehmeä maku. Sitten välillä vaan haukkasee prien palaa, se palaa tosta vähän se. Kyllä vain. Tää on hyvä setti. Ei jää yhteen kertaan, kun teen tämän samanlaista. Tämä on eka kerta nyt. Syömätikköjen käytössä niin on silloin pro-tasolla, kun osaa syödä kananmunaa näitä käyttäen. Eli se on parempi ottaa se kananmuna tuolta kapiasta päästä ja sitten se pyssyssä on paremmin. Ja sitten vaan haukkaa siinä. Ei onnistunut. Kokeillaan uudestaan. Kapiasta päästä. Joo, eli tällä jotain kananmuna syömätikuilla ja sitten vaan syömään. No niin, tällä kertaa se onnistukin. Tälleen vaan. Vaatii vaan harjoittelua. Voin sanoa, että on muuten aika tulista vaikka pakkauksen mukaan, niin, tai jos se tulisin versio. Juu. Suomipoika hikoilee kyllä. Nenäkin vuotaa. Tässä kadunkulmassa tämmönen lämmitetty odotustila busseille. Valitettavasti tää on bussipysäkki. Tai sitten tää on vaan tämmönen... Eikä on tuolla kuin aikataulu seinässä. Mutta ehkä tää on myös bussipysäkki, mutta siis... Tässä on tämmönen telekkari ja lämmitetty tila. Vissiin tää ihan ilmanen, ei saa ainakaan mitään maksua ovella ollut. Ja sitten nuo sähköpistokkeet haluaa ladata puhelinta vaikka. Siisti. Jahas, täällä alkaa kevät kukinnat nyt. Ollaan täällä Guanghi yliopiston alueella. Tuo ainut puu, jossa on kukkia. Tuolla pikkusen nupulla. Se on isommassa. Vaan se kirsikapuu sitten. Tosiaan semmoisen opin, että ei kannata ihan aina luottaa tuohon tekoälyyn, että se oli ihan tosissaan väittänyt mulle, että luen tuon eräässä rakennuksessa ja minä uskoin siihen ja niin rakennuksen 3 kertaa lattiasta kattoon läpi joka paikkaan kellarissa ja kaikkialla, niin sitten mä kysyin
uudestaan. Laitoin vielä sen viesti. Sama viesti oikeastaan. Niin se sanoi, että eikö se onkin tässä eri rakennuksessa, mutta voi ihan perse. Tosin tänään päässyt siihen luennolle vihdoinkin. Joo, mä kokeen opiskelijakortin tuolta 3. kerroksesta tuolta ja sitten toiselle puolen kampusta vissiin tuo rakennus tuolla puitten takana. Eiköhän tää tästä. Joo, no sehän meni hyvin. Sekin oli kiinni tuo opiskelijatoimisto, niin en sen opiskelijakorttia, mutta tuossa on tämmönen kiva kukkiva puu. Mikähän lie? Onko olemassa valkoista kirsikkapuuta? Tän se pitäisi olla. Institute of International Education. Joo. Ja tän takia mä otan monesti taksin tänne kampukselle. Niin alkupäivästä, ettei ole näin hikinen. Eikö nyt? Tää mäkiä aika paljon. Tosi mäkistä seutua se oli. No tämähän menee ihan mahdottomaksi. Tuo pitäisi olla se luokka ja rakennus. Mä luovutan, en mä vissiin ota tää kurssia, eikä täälläkään mitään paloja. Voi perse. Mitenhän tässäkin käy? Jos ei tuo kurssit täytyy. Tämmöisenä hetkenä, kun tuolla hikipäässä juossut ympäri kampusta, väkistä kampusta, niin istuin tässä hetken, niin mun eestä käveli tyttö, jolla luki paijas, että Tommi 1985. Sitten mä, että tommoista merkkiä kyllä ennen nähnyt. Mut tuli mieleen, että semmonen outo fiilis, että mä elän simulaatiossa ja mä oon osa jotain peliä ja se pelaaja ei osaa pelata sitä peliä. Että mulla ei mikään onnistunut tänä päivänä. Mä luulin, että mä tiedän mihin mä menen. Se oli väärä rakennus tai vissiinkin väärä opiskelijatoimisto ja toiminnus. Sitten mä menin oikeaan rakennukseen, niin sanottu oikeaan. Niin sielläkään ei ollut mitään, oli vaan valot pois päältä. Niin ei pitäisi olla mikään semmonen välipäiväkään. Että ehkä mä vaan oon joku peliin tämmönen hahmo. Sims-pelihahmo. Mennään jonnekin istumaan. Tähän on kiva tai yliopiston vieressä paljon kauppoja. Nyt tämmöisenä hetkinä niin tulee vastoinkäymisiä, niin sitä kun sisuuntuu ja menee ostaa salaatin tai sitten sitä menee kaljapoon. Katsotaan miten tänään käy. No mitäs tässä voi muuta tehdä, kun katsoo mukava ruokapaikka ja löysin mun lempinuudeleita. Alle 3 euroa tämmönen, no tää on vähän isompi annos ja sitten kylkevillä kanaa, niin varmaan 6 euroa tämä kokiksen kanssa. 6 plus. Uuden nuudelia, tämmöistä paksua japanilaista nuudelia, mun lempinuudelia maailmassa. Kyllähän tämä hyvä päätös tällä kävelypäivällä. Että ulkopuolella Ferrari. Ei tiedä mikä malli tuo, mutta voitte kertoa varmaan tarkkaan vasta katsojille. Enpä pitkään aikaa ollut täällä päiväsaikaan täällä kämpillä, että ekkaa kertaa 3 viikkoa. Huomasin, että mansikkakauppiasta on niin... Tiedätkö paljon maksoi 1,2 euroa puoli kiloa mansikoita. Voiko olla halpaa? Oli se alennuksessa kyllä. Okei, päästiin kämpille ja onhan nää siis muutaman päivän varmaan niin seissyt siinä kadulla nämä mansikat, mutta on nää ihan syötäviä. Ihan pientä tuommoista nuhjua tossa joissakin. Maistoa, niin ei siinä mitään. Normaalisti on maksaa 2,5 kertaa enemmän. Okei. Nyt ollaan taas täällä Jumaketessä.